Morjes vakeleja, tervetuloa kuuntelun teille uutta rataa ja tässä on puto jälleen kerran FIFA 21. Ja mä haluan heti näyttää mun tiimin, koska mä avasin yhden packin tästä Season Progressista. Se oli tätä Gold Rare packi. 12 rare ja tälleen niin kuin 12 iemiä. Eli kaikki rareja. Ja mä katoin ja mä sain Bulkautin. Ja mä oikeastaan mamma kyllä pidin silmät kiinni, mä en nähnyt sitä kohtaa, mutta mä sain pelaajana ja se on Dybala. Täällä näette, tässä on mun nyt iso reittinkin pelaaja. Tää on vähän parempi kuin Teme. Mutta mä en tietenkään pysty sitä laittamaan tän Roisin tilalle, koska no, se nyt on. Se linkkaa kenenkäänkaan, mutta se kankki jota Gomezia tänne ja kaikkea, niin sitten ehkä tulisi linkkejä, mutta kuitenkin niin tää nyt onkin vaihto penkillä, tää on tosiaan unchainable, niin ei tätä voi myydäkään myös. Semmoinen 35 tonnin lappu noin. Että ei oo kuitenkaan mikään maailman kalliinkaan, mutta ei mikään halvinkaan. Tää oli mä tosi iloinen tästä yllätyksestä ja mä oon saanut kaikki muita päkkejä, PP ja tämmöstä. Tämmösiä niinku perushyviä pelaajia. Ja mä saan myös päkkäsin myös tommoseen Team of the Week pelaajan. Mulla on niitä videoita, mä en ehkä niitä nyt jaksa näyttää. Täällä mulla on myös päkännyt kaikki Jeesus Navas ja se Kallehon. En tiedä mitä lausta. Diego jotakin näköjään päkätty, mä en sitä tajunnut edes päkättiä. Sitten täällä on 75 rettiä, eikä tätäkään voi myydä, mutta sit kun olisi joskus joku Team of the Week tehtävä, niin sitten käytän tätä sitten siinä apuna. Mutta mä veikkaan, jos mulla on vielä yksi juttu ennen kuin me mennään matseen. Mennään pelaamaan divisionia, niin mä näytän teille, että mä oon division 8. Division 8 nyt ja oliko se joku, mä oon kohti joku, paljon siihen tarvii, 550 tarvii siihen seuraavaa. Ja sit mä en vielä saanut rahaa sen takia, koska mä oon ollut jo division 8, mutta se oli vaan silloin, kun mä voitin, oli ne 5 matsia pitää voittaa tai hävitä. Eikä ne ollut 5 matsia, sit selkeä mä pelasin. Mä pääsin 8 divisioonaa. Niin, sen takia mä saan rahaa tästä, mutta en näet kauhean kauan ollut siinä division 8, kun mä hävisin kaikki. Kun se oli ihan tässä alkupelissä. Mutta nyt mä oon division 8 ja sit kun me päästään siihen division 7, niin sit me aletaan saamaan rahaa. Toivottavasti saadaan rahaa sitten. Päästään joskus division 7. Mennäänpä suoraan matseen. Aika iso pingi kyllä nyt näyttää olevan 122 ms, mutta ei se mitään. Nyt se vähän laskee toi pingi, 70 pingi. Sony on hyvä, voisko tän... Noniin! Katsotaan mikä on tiimi täällä on. Coleman, Depolta maksaa. Okei, tää on niinku aika perustiimi. Ei kauhean kallis. Mulla on niinku vähän parempi ehkä kuin tällä. Varsinkin toi toppari, toi bowli. Mulla on ollut se edes vaiheessa. Muutama matsi oli. Koska mun silloinen toppari oli loukkaantunut vai onko se saanut. Eiku se oli siis punainen kortti siis. Sitä kun sitä ei voi korjata. Kun taas injurin voi loukkaantumisen voi korjata tässä pelissä. Okei, päästi heti kulmapotkulia sitten tässä. Mä otin noi tausta. Mitkä noin on? Yleisön äänet pois. Ja me laitetaan tätä musiikkia tänne taustaan. Saattaa ehkä vähän mielenkiintoisempaa katsoa, että ei ihan tylsää kuitenkaan. Hei nyt! Niin, hyvä. Mutta me vaan syötetään ja sit se menee eteen ja sitten... Ei nyt. Nyt ollaan vaara-alueella. Tässä nyt. Kiitos. Niin, Lukas. Sitten sitä tolle. Haaland. Sitten no, ei. Vaa! Come on nyt. Sä et nyt vaan voi mennä hyökkäykseen. Mitä tää tekee? Mä yritin jos tänään aikaisemmin kuvata tätä videota, mutta ei mennyt hyvin. Se matsi niin en sitten kuvannu. Oi nyt! Haaland pääsee läpi ja... Oi ei, ja sit lähtee maali. Ekalla 10 minuutilla maali. Ei oo mitään edes vaikeutta. Erling Haaland, muistaakseni sen etunimi. Erling. No. Oh. Se on muuten, kun kaikki paketit, mitkä mä avaan, on melkein aina
untradable, että sen takia, koska en mä tietenkään pysty avata, kun mä en käytä tämän pelin rahaa, niin kaikki on melkein untradable, paitsi yksi paikka, missä mä saan noita tradable pelaajia, ne on sitten ihan tossa, mikä toi on, Squad Battles, Squad Battles. Se on ainoa, jos mä saan näitä tradable päkkejä. Ja sitten tietenkin toi Division Rivals. Kohta onkin maanantai, niin sit voidaan saada avata niitä päkkejä, vaikka mä teen sen koulun jälkeen melkein heti. Ei! Yksi yksi. Oshi, oshi. Tulee, noin. Ei. Ei, ei, ei. Okei, okay. No ei se mitään. Vaan yritetään uudestaan. Tulee heti päälle, mutta... Se voi, voi, voi nyt. Fiineri. Oshi, ota se pallo. Ota se nyt pallo siltä. Huh. Hyvä, kiitos Areola. Suosit. Kiitos. Okei, okay, me vähän ahdistellaan tätä pelaajaa nyt tässä ja sitten kenelle mä yritin syöttää? Otat sen pallon. Monta kertaa pitää sanoa, että otat se pallo. Ja nyt lähtee. No niin, Lukas. Lukas lähtee pinkomaan ja sitten syötään tolle eteenpäin. Sitten eteenpäin. Pitsit. Joo. Tää menee hyvin. Mä oikeesti ihan paniikissa. Tää ei meekaan hyvin mun osalta. Miksi joka kerta kun mä syöttään, niin... Tää saakelin pelaaja... Ei vaan. Mä vaan osaa syöttää enää. Olin paniikissa. Noniin, syötäpä se jonnekin pidemmällä. Ollaan. Sit Lukas pääsee pinkomaan. Sitten täällä tämmönen hieno kikkailu. Sitten tonne. Sitten takas. Sitten tonne. Sitten väistetään Haaland! Ja Haaland vetää! Ja takaisin johtoon. Yes. 2-1-2-7 ajalla. Erling Haaland. Kyllä se Haaland on meidän kultapelaaja nyt oikeesti. On tosi iso playmaker tässä pelissä. Kyllä mun tiimissä hyvin paljon, joka matchissa melkein tekee maaleja. Ja yleensä se on, kuka syöttää, niin se on yleensä toi Roisi, niin se on tosi hyvä tommonen duo. Nehän on myös oikeastikin tommonen samassa joukkueessa. Ei se osu, joku nyt pelaa meni eteen, no se tässä on lopotko. Lentää tossa niinku aika eteenpäin, niin on joku mahdollisuus. Mä katson, että tässä on vaikea näin hahmottaa näitä, että miten ylhäällä ja miten alhaalla näin on nää pelaajat. Ja nyt lähtee, no niin, nyt lagaa, no niin, tätä mä toivoinkin, että lagaa tälleen mukavasti. Kivaa. Ja nyt se Lukas pääsee läpi ja todella pääsee purkaamaan pallon ja se ei saa mun vielä tuota palloa takas. Ja nyt, katsoppa sitä. Ottakaa opiksenne tätä syöttöä ja sitten toista syöttöä ja pum! Ja sieltä lähtee vasempaan alanurkkaan. 1-3. Menee aika hyvinkin. Ja tänähän on sinänsä tullut 2 videota, koska toinen video tuli 1:00 yöllä. Ja tää tulee joskus ehkä 4:00. Että haluatteko te sanokaa, miten usein haluatte nähdä videoita, että mulle käy tämmönen, että yksi video päivässä tai ainakin yksi video 2 päivässä. Ja jos sitä kiinnostaa tosiaan joku muu peli, niin kertokaa missä, että jos haluat jotain muuta välissä, mutta eikin tätäkin voi kuvata, kun tää on hyvin. Mä pelaan tätä hyvin paljon, niin tää on kiva myös kuvata sitä, että mitä tykkää pelata eniten. Ja tää on ehdottomasti se peli, mitä mä pelaan ihan sairaasti. Näin. Ei. Noin. Okei. Ja päästään läpi. Ei päästäkään. Täällä päästiin kyllä läpi, mutta ei. Maalivahti oli liian hyvä. Mä saan uudestaan pallo. Ja. Ei. Mikä niiden maalivahti on?
Onneksi tiedä. Uudestaan. Okei. Okay. Ei, okei. Okay. Mistä sanoo okei? Okay? Koska siis sillä on tuollainen outo A, niin mä katsoin ruotsalainen aina O. Mut se ei se oo, ei se oo, ei se oo, ei se oo. Katsotaan nyt, mites menee. Niin kertokaa myös jotain pelejä, mitä te haluatte nähdä, jos on jotain muita. Mm. Among Us tekisin kyllä, mutta se nyt on vähän silleen, kun se on yksin aika tylsää, ja vaikka mulla sitä koneellakaan ja puhelimella on vielä tylsämpää katsoa sitä varmaan ehkä. Tänne riippuu ihan, että haluatteko te nähdä puhelimella, ja mä en tehdä sitä ehkä halua ostaa koneelle. Se maksaa liikaa, se on se 4 €, se on ihan liikaa, se on mun vuosittainen raha. Se on mun kuukausiraha, ei oikeesti. joo, hauskaa. Ja niin, päästiin onks Joholla, Joholta puoli ajalle. Puoli aika. Gnip, gnip. Joo joo, skippaa nyt herra jästäs. Ei ketään kiinnosta, kun me kävellään. Vois katsoa, että okei, nyt kukaan näistä ei nyt oo kahden niinku väsyneitä. Väsyneitä, niin eihän täällä tarvi. Mä olisin niin huomannut testata Dybalaa. Mä laitan oikeastaan Haalandin tilalle ja testata tätä ihan vaan silleen, että mitä tää toimii tässä nyt. Eli Haaland Dybala Haalandin tilalla. Testaan ihan, että miten tää nyt oikein menee. Siellä on hyviä driblinkin ainakin, että se on niinku hyvä driblaamaan. Ja tuntuu kyllä, joo nyt on, tuntuu kyllä nopealta tää pelaaja nyt. Kun tää on nyt ihan uusi, okei, okay, okei. Okay. Tuo on mun toka matsi, kun mä pelaan tätä Dybalaa ja molemmissa mä ottanut kyllä se vaihdossa, että mä kyllä mä voin vaan peluttaa sitä avauksessa, koska se on nyt on se ei linkkaa kenenkaan, se on yhtä huono kuin mä en tiedä milloin se on mitä se on silloin huono. Oi, Dybala! Ei! Ois ollut niin hieno tehdä tokassa matsissa Dybalan maali. Sen omassa siis. Okei, tää nyt yrittää. Mitä tapahtuu? Ei, paitsio! Mitä? Mitä? Ei muuten ollut paitsio. Tuo näköjään sitten oli. Mä tiedän. No niin, me ollaan aika huonossa tilanteessa nytten. Hyvä, se ei oo soppelta. Hyvä. Missäköhän on muuta hetkinen? Tähän tarvii aina siihen. Jos mulla lisätään peli niinku taustalle ääniä, niin musiikkia, niin mä tarvii USB-tikun, kun tää Playcan editointiohjelma on aika huono, niin se tarvii jotain saakin USB-stickkejä, niin mä en tiedä missä se mun oma on. On mulla ollut se kyllä, mutta mä voin tiedä missä nyt se on. Vähän huono juttu, mutta hei, mä saatiin takas pallo. Okei, allan. No niin, sitten. Rois. No niin, katso, kikkaillaan vähän. Tehdään tuon eteenpäin suoraan ja sitten Dybala. Dybala vedä se. Mä haluan niin paljon nähdä, kun Dybala tekee ekan maalin meidän tiimissä. Ja ikinä. Ei se ihan maailman huonoin päkkäys ollut kuitenkaan. No ei todellakaan. Mä oon vieläkin ihan haipea siitä, mitä mä oon se, ei mitään hemmettiä. Mä vaan niinku skippasin sen, mä en katonut sitä, että sehän se teki volkautti, mä en tajunnut sitä kuvasta jälkeenpäin. Enkä nähnyt sitä, kun just laitan niinku silmät kiinni silleen, että niinku, että mikä se voi tulla, mutta ei, en nähnyt sitä hienoa juttua, että onko se valojuttu uikea. Kyllä se on, joo. No en tiedä, mitäpä se tässä selitä. Älä yritäkään kikkaa, tää Davis on oikeesti joku tätä skill moves, mä en muista, onko se 5 vai 4. Kuitenkin LB, se on aika hyvä sille. Siis mitä tää... Mitä nyt, hei? No niin, pakko oli tapahtaa toi Davis. Menin melkein koomaan varmaan. No niin, okei. Okay. Okei, okay. No niin. Tolle Rois saa aika vapaan paikan tossa ja noin, sit syötetään tolle. Eteenpäin, Rois. Ei, olisi kipun suoraan takas mun pelaajalle, Roisille vaikka, niin olisi sitten tuo maali, Davis. Onneksi sinulla toi, Lähti irti tuon maali vähän käsistä toi pallo. Okei.
Noin. Sit. Roissa aika vapaan paikka. Sit nimellään tästä tähän. Lukas. Ja Lukas vetää vasempaan yläkulmaan 2-4. Huh. Nyt näyttää aika hyvältä. Hän on pieni varmistus tähän, että tullaan luultavimmin voittamaan tämä. Ei kyllä voi sanoa mitään, koska kun mulle Maki on klutsannut joskus ihan semmosia 3-8. Okei, en ehkä niin. 3-7 matsejakin mä oon klutsannut sille, että se on tasapelin päättynyt. Niin ei voi sanoa yhtään mitään, että miten se päättyy loppujen lopuksi. Jos joskus tulee joku uusi tommonen hyvä PS+-peli, niin saadaan sitten Schenkin siitäkin kuvata joskus videota, jos tulee joku hyvä. Hyvä Thomas Müller. Ja ei kiinnosta skippiä. Nyt vähän ärsytän tätä. Tää on oikeesti siis maailman ärsyttävintä, kun sä oot just niinku melkein tasatilanteessa ja sä vaan syöttelet ne. Se vastustaja vaan syöttelee. Niin mä tiedän miten ärsyttävää se on. Mutta sit kun se vastustaja kusee sen, niin se on sitten aika hyvä juttu. Mä saan uudestaan se pallo. Onneks. Ja Rois. Oi, hei. Ei muuten osunut pallo. Ei muuten osunut tuohon palloon, mutta näköjään sitten osu. Ei tullut pilkkua, ei. No niin, nyt. Come on, Rois. Rois! Olisit nyt herra, jos olis tehnyt. Mä en ymmärrä, miksi noin annan noin mun niinku, vaikka mä yritän ottaa sen pois, niin se noin menee aina tohon noin pelaton pallon luokse, vaikka olis niin menossa sinne. Kyllä mun pitäisi niinku hallita tätä pelaajaa. No joo. Okei, noin. Pum. Sit. Roisi. Koretska. Nyt oli säälittävä. Nyt oli säälittävä. Yes. Ei oo hyvä kyllä. Miks mä sanoin yes? En tiedä. Mutta Vielä pitää selvitä. Ei me ei saada päästä enää yhtään maalia. Mut se saa kyllä päästä ihan helposti maaleja. Sitten ois vaan varmempaa, että ei se tuu. Voi nyt. Voi ihan keheveli. Okei. Okei. Oshi. Oho. Kiitos kuoreolla osuut siihen palloon. Miksi sä syötit tolle? Ei sillä... No, kiitos. No niin, Sane, juokse vaan. Juokse, poika, juokse. Noin, sitten tää on. No joo, tää nyt päättyy tähän. Tää oli aika säännittävä toi loppusyöttö, mutta sentään nyt voitettiin tää nyt. Ei ollut kauhean, oli aika tiukka sinänsä, mut ei kuitenkaan. Okei, 3-4 on kyllä aika tiukka. Ei voi sanoa millään mitään. Mitään pahaa tuosta vastaan, paitsi oli huono pelaamaan. Okei. Ei sen, ei oikeesti. Ei oikeesti, se oli ihan huono. 30. Ai, mä sanoin nykyään enemmän näistä voitoista näitä pisteitä, kun mä oon Division 8. 425, eli noin tarvitaan noin 125 pistettä, että me saadaan Division 8 päästä. Mä menen uskon tässä mitään muuta tekemistä vielä. Huviks me tehdään kun tommosen Tourer Gold Players Packin. Joo, tähän loppuun. Koska miksi ei kuitenkin, että mä tiedän, mulla ei taida. Mä en tiedä, jos mulla ei niin kaikki paikkoihin ole niin oikeita pelaajia, niin mä mun kuitenkin vaan niin randomisti ottaa. Ottaisiko vaan Muslera? En mä kuitenkaan tätä tule koskaan käyttämään mihinkään muuhunkaan. Niin. No en mä tiedä, katsotaan nyt. Katsotaan sitten, että Opara ja Mandi. Se on ihan yksinkertainen. Laitaas ne. Mandi. Sitten katsotaan RP. Onko tää mitään erikoista? Sakho, vaikka onkin nopea, niin muuten ihan surkee. Davies, joo, laitetaan se siihen. Ei vaan. Laitetaan vaan. Tehän tälle, että etetään ihan mikä vaan, koska se kemistä ei kuitenkaan sitä niin paljon tipua.
Mennään vielä alemmas. Ota vaikka nyt Piaka. On muuten aika samanlainen nimi. Piaka ja Pulisic omasta mielestä. No, tuli hieno. Hieno paikka tolle. LM. Otan meillä on nyt kaksi valvua enää. Meillä on tota toi UCL ja sit toi normikortti. Ota vaikka tähän Delort ja tähän toiselle paikalle vaikka sitten vaikka Zahavi. Se on aika hurkeen näköinen kortti. No joo, tota Pepe tää. Hemmetin hyvä idea. Mitä mä teen tähän? Katsotaan muihin paikkoihin vielä, onks näissä pelaajia. On varmaa. Joo, joku tommonen. Pitää katsoa muuten, onks ne mikään näistä. Mutta nämä kaikki on untradeable. Mitä mä sanoin, mun kaikki pelaat on untradeableet aina. Nää mikään näistä ei oo tradeable. Mä tiedän sen jo varmaksi. Ja täällä mulla on paljon pelaajia. Joo, Parolo. Joo, totta kai se on tota untradeable. Ja sit laitan tänne vaan joku ihan eri paikasta pelaava tyyppi, vaikka mennään vaan alammas. Tässä kohdassa on vielä hyvä. Pistää vaikka tämmönen Sinisterra. Sitten pistää vaan Tourer Gold Players Back. Katsotaas. Toivottavasti me saatais joku, en mä tiedä oikein, miten voitais kerätä tossa. Tai miten me voitais haluta saada. No joku valioliiga. Tai joku hyvä Bundesliigalainen pelaaja. Me katsotaan tää ihan normaalisti, vaikka te ette kyllä näkään, katsotaanko mä vai en katso. Mutta nyt katsotaan normaalisti. On ei oo Volkaut siis, oispa. Ja se on kuitenkin tämmönen taulupelaaja, onks sä Kramaric? Sä et ole tosissas. Nää molemmat on untradeableita. Oten se tarkoittaa sitä, että mun tää discard tää pelaaja. Voi jumaa. Sä et ole tosissas. No tää on nyt vaan pakko, tätä ei voi laittaa minnekään tän untradeableen. Voi viineri. Nyt kyllä ärsyttää. Joo. No. Tämmönen video tällä kertaa. Kissun kärätä ja video muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida, kun oot tilannut tän kanavan. Painakaa sitä ilmoitusta sen tilauksen vierestä. Sitä kelloa siis. Että saatte jokaisesta videosta ilmoituksen. Joten voitte aina katsoa ensimmäisenä minun videoni. Kiitos ja moikka moi!